No niin, terve. Tällä videolla käydään läpi, että paljonko Jannen Rolexi oikein maksaa ja miten mä päädyin ostamaan tämmösen. Ja se on pitkä tarina, että ennenhän mä en edes kuvitellut, että mä voisin mennä Rolex-kauppaan kyselemään ja kokeilemaan tämmösiä kelloja, puhumatta kun mä olin ihan kauhussa, että mitä semmonen oikein voi maksaa. En mä voi edes mennä sinne. Mutta jossakin vaiheessa mä rohkaistuin ja ajattelin, että menisin mä tonne kahtumaan, että minkälaisia kelloja siellä oikeasti onko. Jotkut rupes kyselemään, että onko sulla arvokelloa ja mä rupesin miettimään, että olisi se ehkä ihan kiva olla. Mä menin sinne kauppaan ja rupesin kahtomaan, että 10 tonni, 20 tonni, 30 tonni. Mä olin, että ei vitsi mitä kelloja ja oli ne kyllä hienoja. Ja kysyin, että voinko mä vähän tosi arasta, että voinko mä kokeilla tuota kelloa. Ja mä kokeilin just tämmöistä samanlaista kelloa. Se oli vaan vähän isompi kuin tämä. Ja pitkä aikaa ihastelin siinä ja kyselin kaikkia kysymyksiä ja kysyin alennusta. Ei sitä tietysti tipahtanut alennusta ja mutta loppupeleissä, niin mä en uskaltanut ostaa, mä en ollut vielä valmis siihen, vaikka mulla olisi ollut rahaa ostaa se kello, mutta jostakin syystä mua pelotti ja mä en ostanut. Mutta kun mä en ostanut sitä sitten, niin sen jälkeen rupesi tapahtumaan asioita, firman liikevaihto rupesi laskemaan, ei tullut diilejä ja rahaa rupesi lähtemään tililtä. Mä en oikeasti tiedä, mitä tässä oikeasti pitäisi tehdä, että ei vitsi, kaikki rupesi menemään päin mehtään. No sitten yksi kaunis kerta, mä oltiin Helsingissä. Mä ihan vahingossa, vaimo oli ostoksilla, varmaan Stockmannilla, ihan vahingossa ajaudusti siihen keskustaan ja huomasin, että ei vitsi, tossahan on toi Rolex League. Ja mä menin sitten kahtelemaan sinne, että mitäs täällä tapahtuu, minkälaisia kelloja. Ja sitten siellä oli tämä kello. Mä taas kokeilin ja katsoin, että ei vitsi, se on hieno, että mitenkä mä voin ikinä tämmöistä kelloa ostaa tai ylipäätänsä pitää. Vaimo tuli sitten siihen ja katsottiin yhdessä kelloa ja vaimo sanoi, että osta nyt pois, että kyllähän sä pystyt tommosen kello ostamaan, että eihän se nyt siitä kiinni ole. Mä mietin pitkä aikaa ja silloin mulla ei ollut semmoista korttia, että millä mä pystyn ostamaan. Otin eka korttia ja eihän se riittänyt ja luottoraja siinä, että mun piti vaihtaa sitten korttia. Mutta nythän mä oon ihan niinku tonkin takia ostanut, että mä pystyn ostamaan kellon. Onko mulla se täällä? Ja mä oon hommannut tämmösen Platina Amex, niin tällä pystyt ostamaan kalliimmankin kello. Kello, jos tulee tarvetta. Ja mikä siinä on vielä pointtina, että sitten jos tuolla ostat kellon, niin sä saat niillä pisteillä vaikka minkälaisia matkoja, mutta se on ihan muuta asia. Mutta joka tapauksessa mä olin siellä kellokaupassa ja mua jännitti ihan tosi paljon ja että okei, nyt mä ostan tämän kellon, mun pitää korjata se aiempi vahinko, että jotain pitää tapahtua, koska bisneks menee päin mehtää ja rahaa ei tule. Mulla ei ollut niin paljon rahaa kuin ennen, mutta mä otin ja siirsin niille ne rahat niiden tilille ja odoteltiin siinä 50 minuuttia ja ne sanoo, no niin, nyt rahat näkyy, että tässä kello, ruuvattiin kello sitten ranteeseen ja mä lähdin kaupasta Rolexi kassi käissä, mä en tii syömään, mä suurin piirtein hikivaluisin, että ei vitsi, mitä minä menin tekemään, että mitenkä mä voin tämmöisen kellon kanssa kulkea missään ja mä sitten rupesin kahtamaan, että kyllähän se aika hieno kello on. Ei siinä, sitten lähdettiin ajamaan Varkautta kohti, asuin Varkaudessa silloin. Me ei keretty kuin Lahden moottoritielle. Mun kaveri soitti, että hei Janne, mä pistän sulle 10 tonnin tilille, että mä olin rakentanut hänelle hotellijärjestelmiä, että nyt ne rahat on siellä, soriko vähän keisti. Mä sanoin, että jes, että onpas hieno homma, että kiitos paljon. Ja mä katsoin, että ei vitsi, kello rupeaa heti toimimaan. Ja tämähän oikeasti nostaisi mun rahulin värähtelyn tasoa. Niin käyväs kahtoon, mutta tässä ulkona mä näytän vielä toisen homman. Me ollaan katsottu täällä Lutaakossa. Niin mä ostin nämä asunut ihan sen takia, koska täällä on niin kova rahulin värähtely. Ja kello on yksi asia, mikä nostaa sinun rahulin värähtely ja se houkuttaa sulle tämmöisiä paikkoja, se houkuttaa diilejä. Mutta joka tapauksessa, oltiin siinä Lahden moottoritiellä, mä sain silloin kaverilta sen puhelu, että 10 tonni oli tulossa. Ja arvatkaas mitä muuta. Sen jälkeen, mä en muista pääsinkö mä kotiin ja toimistolle asti. Ja puhelin rupesi taas soimaan. Mä sain monta diiliä tehtyä siinä ja sieltä tuli nimittäin 10 tonnia. Mä olin, että jees, nyt ollaan taas pelissä. Ja se kello oli varmasti se, mikä muutti se mun oma värähtely. Ja firma pelastui, rahat rupesi tulemaan, diilejä rupesi tulemaan. Ja kaikki oli taas hyvin. Ei vitsi, innostu ihan niin paljon, pitää ottaa välillä vähän vissyäkin. Mutta tämmönen kello. Ja jos sua kiinnostaa, niin kannattaa oikeasti itsekin miettiä. Tämän jälkeen mä oon ostanut vielä pari kelloa. Jotkut on kalliimpia kuin tämä. Mutta tämä on oikeasti mukava, niin monta kertaa saattaa olla, että ollaan vaimon kanssa vaikka lähdössä kauppaan ja
Mä laitan jotkut ihan rönttävaatteet päälle ja kysyn, että saanko lähteä näin. Vaimo sanoo, saat laittaa, jos pistät kellon käteen, niin se on hyvä. Se antaa vähän semmoista niin kuin värähtelyä, vaikka ei jaksa välttämättä aina laittaa hienoja vaatteita, mutta kun kello käessä, niin se nostaa sitä sinunkin rahulin värähtelyä. Ja monet vielä miettii, Janne, kerro nyt paljonko se oikein maksaa. Mutta älä huoli, kohta me siihen tullaan. Mutta se on sinun erittäin tärkeä muistaa, että rahulin värähtely, sun oma värähtely on niin tärkeää. Sinun pitää pitää sitä huolta, siihen auttaa hyvä kello, siihen auttaa paksu lompakko, siihen auttaa sinun ajattelu, siihen auttaa rahulipaita, mitkä kaikki nostaa sitä. Ja tämä kello, tämä makso 13 700 €, ja silloin se tuntui tosi isolle rahalle, mutta tällä hetkellä kyllähän se monessa tapauksessa on iso raha. Mutta kello on nähä, kello on kyllä tuottanut arvonsa takaisin ja paljon enemmänkin, että tämä on minusta aika hyvä sijoitus. Ja yksi syy, minkä takia kelloihin on kanssa pistänyt rahaa, että näissä rahaa säilyy. Ei välttämättä heti saa ihan sitä rahoja saa takaisin, mutta vuosien päästä ei tiedä, mitä eurolle tapahtuu, niin kellojen arvo pysyy, saattaa hyvällä lykyllä nousta. Ja onhan se kiva tämmöistä aina pitää. Ei mulla muuta kuin nauttikaa elämästä ja rupea tekemään rahulia, että sä voit hommata itsellesi Rolexi. Jos ei muuta, niin käy tuossa Airbnb-kurssilla Next Level Real Estate ja rupea sijoittaa asuntoihin. Ja sen jälkeen, kun oot tarpeeksi sijoittanut, niin säkin voit ostaa tämmösiä. Ei mulla muuta kuin rock your day every day.